Moi. Nyt ei kannata siitä riidellä, että onko koronan toinen aalto täällä Suomessa jo vai ei. Nyt on ihan selvää, että näiden sairastapausten määrä on kasvamassa ja se on huolestuttavaa ja siihen pitää puuttua. Keväällä Suomi tavoitteli sitä, että mahdollisimman pitkälle nitistetään tämä koronaepidemia, kuitenkin ottaen samalla huomioon tarve avata suomalaista yhteiskuntaa. Nyt mun mielestä ollaan tilanteessa, jossa vähän käänteisesti pitää mahdollisimman pitkälle pyrkiä nitistämään tämä koronaepidemia, ottaen kuitenkin huomioon tarve pitää suomalaista yhteiskuntaa auki. Sen takia, että inhimillinen ja taloudellinen hinta sille, jos uudestaan jouduttaisiin panemaan koko Suomi sulkuun, koulut ja työpaikat ja muut, niin taloudellinen inhimillinen hinta sille on aivan kauhea. Näin ollen pitää nyt ryhtyä semmoisiin nitistämistoimiin, jotka mahdollisimman hyvin nitistää tätä uutta korona-aaltoa, mutta samalla pitää Suomen yhteiskuntaa kuitenkin auki. Tällaiset toimet nyt. No, TV-uutiset kertoi eilen torstai-iltana, että hallitus on vauhdilla ryhtynyt tämmöisiin toimiin. Tuli mieleen vähän Pohjois-Korean TV-uutisten lukija, joka sanoi, että sankarillinen hallituksemme on siihen ryhtynyt. Hallitus nimittäin ei ole ryhtynyt vauhdilla, vaan päinvastoin. Se on hidastellut. Se on sanonut, että no katsotaan sitten, jos täällä on se toinen aalto, niin sitten tehdään. Se on ihan väärä taktiikka. Nyt pitää tehdä. No mitä pitää tehdä? Sellaisia päätöksiä, joilla torjutaan koronaa, mutta jotka eivät merkitse suomalaisen yhteiskunnan sulkemista. Eli ensinnäkin testaaminen. Onhan tämä aivan järjetöntä, että ihmiset joutuu jonottamaan testejä eikä pääse. Lisää testausta joka paikkaan matalalla kynnyksellä oireellisille ja oireettomille. Toinen, mitä pitää tehdä, on sitten tämä lentokenttä. Siellä mokattiin viime keväänä ja silloin sanottiin, että kaikki teemme virheitä, se on totta, mutta että otamme niistä opiksi. Onko nyt otettu opiksi? Ei ole. Lehdistä saa lukea juttua, kun ihmiset tulee mistä päin maailmaa tahansa, saa jonkun lapun käteen ja that's it. Hei, pankaa nyt se lentokenttä kuriin. Eli kaikki, jotka tulee näiltä rajoitusmaista, punaisen listan maista, kaikki pannaan karanteeniin. Todelliseen karanteeniin, ei mihinkään suositukseen, vaan todelliseen karanteeniin. Ne, jotka tulee näistä vapaamatkustamisen maista, ne voi panna sitten tiukan suosituksen karanteeniin. Kaiken kaikkiaan pitää pyrkiä vähentämään aiheetonta matkustamista, lomamatkailua ja juuri joutuminen karanteeniin voi myös ennaltaehkäistä sitä. Kolmanneksi on sitten nämä maskit. Mä en ymmärrä, mikä poliittinen arvovalta kysymys siitä on hallitukselle tullut. Eihän minkään puolueen ohjelmassa ole maskeja tai ole olematta. Antakaa nyt se maskisuositus, vaikkapa alueellisesti, niin että semmoisissa tilanteissa, ruuhkabusseissa, konserteissa ja muualla, missä maskeja tarvitaan, niitä todella käytetään. Se on kummallista, kun Ateneuminkin johtaja sanoi telkkarissa, että ei me voida pakottaa ketään käyttämään maskia. No totta kai te voitte pakottaa. Ei teidän tarvitse ottaa sisään sellaista, joka ei suostu käyttämään maskia, koska te haluatte suojella muiden asiakkaiden terveyttä. Eli tiukka maskisuositus. Näillä kun nyt heti mentäisiin eteenpäin, niin aika hyvin oltaisiin nitistämässä tätä toista aaltoa. Ai niin, se mun piti vielä sanoa, kun näillä asioilla on kiire. Niin jos nykyinen lainsäädäntö ei mahdollista näitä karanteenijuttuja sun muita, niin muutetaan lakia. Ja jos eduskunta ei ole koolla, niin eduskunnan saa koolle. Eli eduskunta koolle vaikka viikon päähän muuttamaan näitä lakeja, jos hallituksen esitykset on valmiina. Nyt on kiire. Moi. Moi.